Nuoret yrittäjät on ihan oikein niin kuin aina ollut semmoinen niin kuin kantava teema yrittäjyydessä. Että monet nuoret lähtee yrittämään niin kuin ekaa kertaa. Heillä on hienoja ominaisuuksia. He ovat rohkeita. Heitä ei ole semmoista niin kuin painolastia. Monesti ei ole puolisoa, perhettä, lapsia, muita tämmöistä. Rohkeasti heittäydytään tekemään jotain uutta. Menetettävä aika vähän. Karriari eli ura on hyvin, hyvin alkuvaiheessa, jos ollenkaan. Monesti lähdetään niin kuin Aalto Entrepreneurship Society, Startup Saunat, muut, niin lähdetään niin kuin ihan opiskelupohjalta. Niin mäkin lähdin opiskelijana ekaa kertaa yrittäjäksi. Mutta kumminkin, niin jos mietitään ohjelmistokehitysalaa, niin monet oli nuoria yrittäjiä 90-luvun puolivälissä ja lopussa. He ovat tänä päivänäkin yrittäjiä. Ja nämä ei ole enää nuoria kokemattomia yrittäjiä. Ja ne yritykset, jotka on menestyneet kaikkein parhaiten niin kuin lähiaikoina, niin ne ei ollut ihan nuoria yrittäjiä. Ne on jo muutaman kerran käynyt tämmöisen koko yrityksen elinkaaren, eli perustamisen, innon, yrittämisen, joskus eksitti, joskus epäonnistuminen. Ja sitten tokalla tai kolmannella vaiheella vasta niin kuin rundilla ollaan niin kuin päästy siihen, mikä tänä päivänä on se onnistuminen. Et aina on helppo nyt katsoa tässä tilanteessa ja sanoa, että hei Rovio, teki 50 peliä ennen kuin 51. peli oli Angry Birds. Ja sitä tehtiin kumminkin 6-7 vuotta ennen kuin tuli tämä hitti. Eli siellä alkoi olla jo kokenutta yrittäjää taustalla. Ei enää niin kuin nuori kaveri, joka tulee yliopistosta ja on intoa täynnä, vaan siellä oli jo tullut niin kuin yrittämiseen paljon, paljon rutiini. Eli nuoret yrittäjät on loistava juttu. Se on selkäranka, josta puhkuu uutta energiaa ja intoa, ja mikään ei ole niin innostavaa kuin päästä käydään Aalto-yliopiston tapahtumassa esimerkiksi. Ne on täynnä energiaa. Mutta ne firmat, jotka on mennyt vähän pitemmälle, kansainvälistyneet, joskus jopa lähestyneet ja onnistuneet eksiteissä, niin ne on yleensä ollut vähän kokeneempien yrittäjien sitten vetämiä.